Joo, perjantai päivää haettiin viikonloput täydennyksiin. 3 litraa arkimaijetta ja sitten Primulan kauraviipaleita. Grimbon suolakeksää, pari pikarijugurttia, kultakaltainen tumma paahto, pirkka mustikka piirakkaa, tumma keessa jenkkiä. Tuommoisille mennään sitten tää viikonloppu ja aika paljon kaikkea muuta oli. Niin. Tuli eilen kaivettua toi Piltemanni polkupyörä tietokonehässäkkä. Kaveri lupasi sen mulle tuohon asentaan. Niin. Joo. En muista paljon tuolla oli hintaa, mutta siinä on kaverin läppärikin tossa ja tomaa tossa. Ja joo, sitten tuli K-raudasta haettu tämmöstä kemikaali metallihässäkkää ja hiekkapaperi siihen ja oli jotain 11 euroa, että aika kalliiksi tulee kahden pienen reijän korjaus. Joo. Sumppaa ja sumppana toimii juhlamo. Vedellyt tuossa noita muita kahveja aika urakalle. Juhlamokka on ihan ok. Että. Kun on kuumaa taas sitten. Joo. Sitten tuli lähdä tuota LED-lamppuni kondikseen tossa ja sitten oikein valoisas näyt kuinka tehokas se on, mutta se aika tehokas on tämmöiseksi pieneksi. Joo. Ei siinä muuta, niin oikein hyvää viikonloppua taas kaikille ja kiitti siitä Niemelän perheen arvonnosta ja pitää teille sitten maalalla noin yhteystiedot tossa. Ei siinä muut, niin oikein hyvää viikonloppua taas kaikille.